Eli hei, tervetuloa kaikille. Mä oon Eija-Liisa Koivu, diplomiravintoterapeutti, myös vyöhyketerapeutti ja hieroja, Hannan kollega itse asiassa. Ja mulla on ollut ilo saada käsiini tää kirja Kiputus heti syksyllä, kun se tuli markkinoille. Ja oon kirjoittanut siitä Pur hyvinvointikaupan sivulle arvostelun. Ja mä oon täällä tänään, niin voitte kuvitella, että se mun arvostelu oli ihan positiivinen. Tykkään kovasti kirjasta, kun haluan jatkaa aiheen parissa. Katsotaan, mitä me saadaan Hannasta lisää tänään vielä irti. Elikkä illan päätähti, Hanna Huttunen. Kiitoksia. Haluatko sanoa pari sanaa tässä vaiheessa? Totta kai, koska mä oon kotikylällä nyt, niin tää on aika semmonen hyvä, että jo tippalinssissä istu sä alas kanssa. Mä vielä yhden. Ja tää on mulle tärkeä hetki, että mä saan olla ton mun vauvani kanssa, ton kirjan kanssa täällä. Eli kirjan kirjoittaminen on semmonen omanlainen prosessinsa ja sen synnyttäminen aika jännittävä ja raskaskin juttu. Ja tää on hurjan tärkeää, että mä saan täällä Käpylässä olla kertomassa mun kirjasta, ja ihanaa, että olette paikalla kaikki. Sitten meillä on vielä yksi, no sanotaanko nyt vieras tai talonväkeä, kalustoon kuuluva. Mun täytyy luntata, nimi on kaksiosainen niin kuin mullakin, Tor E. Fredrik Karlsson, eli kirjan, miksikä voisi sanoa, kustantaja, joo, taustavoimia. Ei, kun 50 oli. 50, okei. Niin täältä saa sen suoraan ja Hannan nimmarilla. Ja kun kerran tulin tänne, niin otin muutama muu kirja mukaan myös myytäväksi. Myös yksi tämmöinen, mitä mä vaatimattomasti olen kirjoittanut itse. Joku on sanonut jopa, että se on hyvä. Että kaikki nämä kirjat on myytävänä edullisen hintaan. Tämä 25 ja kaikki muut hyvin edullisesti. Hyvä, eli ostoksia ja kirjoon voisit tutustua loppuksi illan päätteeksi, niin lähdetäänkö sitten itse asiaan? Hanna, valmiina? Valmiina olla. Hyvä. Eli hei, mä tosiaan luin tätä kirjaa jo syksyllä ja nyt palauttelin uudestaan mieleen ja mietin, että mitähän mä haluaisin tästä vähän lisää tietää ja mitä tuli mieleen. Niin ensimmäinen kysymys tai ajatus tuli, että mistä sinulle tuli ajatus tehdä tämmöinen kirja, että mikä oli se päätös? Ajatuksia varmaan ehkä tuli jossain vaiheessa sairastamisen myötä, mutta mikä oli se varsinainen päätös, että sait sen niin kuin kimmokkeet nyt hommiin? Niin, kirjana en olisi uskonut koskaan kirjoittavani. Ainakaan silloin, kun mä olin todella kipeä, niin hyvä, jos pystyin niitä lukemaan. Mutta sitä kautta, kun mä itse löysin apua fibromyalgiaan niin ja aloin toipumaan siitä, ahmin paljon ravitsemukseen liittyvää kirjallisuutta ja kaikkea muutakin terveyteen liittyvää kirjallisuutta ja lähdin opiskelemaan ravintoterapiaa. Niin jossain vaiheessa alkoi tulla sellainen tilanne, että sekä alkuun opiskelukaverit, myöhemmin kollegat aika usein sitten kysyi minulta, että Hanna, hei, että kun sä tiedät tuosta fibrosta niin paljon, että kerropas nyt tässä tilanteessa, että mitä minun pitäisi mun asiakkaan kanssa tehdä, tai minulla on tässä niin kuin opiskeluissa vaikka harjoitusasiakas, että miten mä lähtisin etenemään. Ja silloin mä vielä vitsailin vaan, että okei, että täytyykö mun joskus kirjoittaa kirja, että ei jokaisen tarvitsisi erikseen kysyä asiaa. Mutta se oli vitsi vielä siinä vaiheessa. Mutta jotenkin se, kun koko ajan haki sitä tietoa lisää, syvensi sitä tietoa ja sitten myös samaan aikaan kuuli koko ajan asiakkaiden tarinoita siitä, miten vaikea on löytää apua, miten vaikea on tulla kuulluksi ja miten se tavallaan toipuminen vaatii sitä, että olisi rinnalla kulkijaa ja myös sitä, että ympäri Suomen on paljon kärsiviä ihmisiä, jotka ei pysty hyppäämään vaikka tänne pääkaupunkiseudulle, yksityisvastaanotolle, ei ole mahdollisuuksia, resursseja siihen.
niin halu auttaa. Ja se, että sain myöntävän kaiun siinä, kun lähdin Tor Fredrik Carsonille asiasta puhumaan, ja hän oli sitä mieltä, että jep, tehdään kirja. Ja siitä se lähti. No toi oli itse asiassa hirmu hyvä vastaus, koska minähän olisin ollut ehkä niitä just, joka olisi joskus kysynyt ja miettinyt, että hei, mistä saan tietoa. Niin mä pidän tätä niin kuin ammattilaisena erittäin hyvänä kirjana niin fibromyalgian suhteen kuin myös muutenkin. Mutta vielä te ihmiset, jotka jollain tavalla olette siellä kosketuspinnassa, niin varmasti just niin kuin Hanna kertoi, niin täältä ne löytyy yksistä kansista ne tiedot, että erittäin hyvä paketti. Hieno. Ja haluan toisen sen lisätä, että kun mä pääsin sinne alkuun, niin mä tajusin, että mä en tee kirjaa pelkästään fibromyalgia sairastaville tai heidän läheisilleen tai heille, jotka niin kun hoitotyössä tapaa fibroja tai missä tahansa niin kun työympäristössä lähipiirissään, vaan jotenkin tajusin, että mä halusin tehdä samalla myös sellaisen kirjan, että kuka tahansa, joka haluaa pysyä terveenä, oppia ravinnolla hoitamaan itseänsä, niin saisi siitä niitä eväitä siihen ihan tavalliseen arkeen, missä on haasteita itse kullakin jaksamisessa ja kaiken tämän yhteensovittamisessa tässä vaativassa yhteiskunnassa. No hyvä, siinä olet onnistunutkin kyllä hyvin. Joo. No hei, avataan sen verran. Kirjan nimi on Kiputus. Kerro, mitä kiputus tarkoittaa? Kiputus on ihan just sitä, mitä teidän mieleenkin varmaan osittain siitä tuli, mutta ollaan kuitenkin, tämä menee koko perheen kanavalle, kirjaston kanavalle tämä haastattelu, niin ei puhuta siitä, mutta te voitte kuvitella, miltä tuntuu ihmisestä, joka on kipujen keskellä, on kipua, on uupumusta, on turhautumista, tuskaa, ja se kaikki on semmoisena sekavana myttynä, missä ei oikein tiedä, että millä tavalla siitä lähtee liikkeelle. Ja se on semmoista selviytymistä päivästä toiseen, viikosta toiseen. Moni, niin kuin minäkin aikana, niin tein pieniä lyhyitä pätkiä, töitä osa-aikaisia ja oli kaikenlaisia työkokeiluita ja kaiken näköisiä. Ja tuntui vähän siltä, että eikö tästä elämästä koskaan tule mitään muuta kuin tämmöistä selviytymistaistelua. Ja kuitenkaan niin kuin lähipiirikään ei välttämättä tiennyt, kuin pahalta musta tuntui, koska silloin kun oli tosi kipeä tai tosi uupunut, niin sitä oltiin silloin neljän seinän sisällä. Ei sitä näytetty tavallaan, jos ei ollut pakko, niin kenellekään. Koska se fibromyalgian tavallaan maine romukoppadiagnoosina oli niin valtavan voimakas, että tuntui, että ei. Oli vähän semmoinen olo, että eihän kukaan ymmärrä. Joo, eli kipua ja tuskaa. Joo. Miten nyt sitten niin, kipua ja tuskaa, niin oliko tämän kirjan kirjoittaminen ja työstäminen, oliko se rankka kokemus paluu niihin pahoihin hetkiin, siihen sairauden pahimpaan vaiheeseen? Joo, oli se silleesti yllätys, että mä aika kevyin mielin niin kun tein sen päätöksen, että mä oon keski-ikäinen rouvas ihminen, mä voin jo uskaltaa laittaa mun omia päiväkirjamerkintöjäkin peliin ja tällaista. Mutta sitten kun mä lähdin käymään niitä päiväkirjoja läpi, niin kyllä mä aika monta kertaa itkin. Ja mä tajusin, että hyvään olen tottuu niin nopeasti, että unohtaa, että mitä se on oikeasti joskus ollut. Ja se oli ihan terveellistä myös palauttaa ne asiat mieleen. Ja se oli oikeastaan niin kuin vaikka niin kuin fyysisesti se, että istuu tietokoneen ääressä ja kirjoittaa ja kasaa sitä kirjaa, niin se asiaosuuden kirjoittaminen oli varmaan se kaikkein aikaa vievin ja raskain juttu, mutta henkisesti se päiväkirjojen läpikäyminen, mutta myös niiden mun haastattelemien fibromyalgiapotilaiden, kun ne vastaili niihin mun antamiin kysymyksiin, niiden vastausten lukeminen sekä se, että mitä mä olin laittanut talteen mun asiakkailta, niin kyllä ne toisen käsin kosketeltavaksi sen asian, ja mä toivon, että se myös välittyy sieltä kirjasta, ja toivon, että sieltä välittyy myös se, että mitä on sitten, kun alkaa voida paremmin, että se antaisi toivoa mahdollisimman monelle.
Hienoa. Mulla oli just itse asiassa seuraavaa kysymystä, mitä olin ajatellutkin, että siellä on paljon sitä omaa tarinaa, että mistä päätös ja rohkeus paljastuksiin, koska mä nimenomaan itse, kun mä lähdin lukemaan tätä silloin syksyllä, kun sain sen käsiin, niin olin yllättynyt, että okei joo, että tämä on niinku aika päiväkirjatyyppistä osittain ja tosi rohkeeta. Oikeesti. Täällä mennään niin keittiön kuin vähän kammarin puolellekin ja ihan siis itkua ja raivoa ja muuta. Et se on niin kuin, varmaan, niin kuin, ketkä on samassa tilanteessa lukiessaan näitä, niin nyökkäilee, että joo, just, että tätähän se on. Mutta Hanna melkein jo vastasi tuohon kysymykseen, niin ehkä me ohitetaan se. Ja mulla oli vähän ajatuksena, että luenko mä jonkun pätkän, mutta ehkä mä en nyt luekaan tuota pätkää tuosta, mennään eteenpäin. Mutta todellakin erittäin kuvaavaa ja paljon. Oliko se vaikea tuoda just niin kuin, ja joudutko miettimään, että loukkaatko läheisiä, täällä mainitaan sun miestä moneen ottaen, isää, äitiä, että tuliko semmoista myös? Joo, se rajan veto sillä tavalla, että mitä mainitsee, mitä jättää mainitsematta, niin se oli tietyllä tavalla hankala, mutta sitten taas toisaalta, jos mä olisin silleen ympäripyöreästi vaan kirjoitellut asioista, niin en mä usko, että se ketään auttaisi. Mm. Ja se riski oli otettava, ja kuitenkin mä haluan tässä tuoda esille se, että siellä kaikki, mikä on kursivilla, ei ole mun päiväkirjasta, vaan siellä on seassa, ja mä en mainitse, joissain kohdissa mä korostan, että tää on ihan ehdottomasti mun omaa kokemusta, mutta siellä on seassa myös muiden ihmisten kokemuksia, ja mä jätän semmoisen oman kirjailijan vapauden siihen, että mun ei tarvitse paljastaa niistä kaikista, että mitkä on mun ja mitkä on kenen jonkun muun elämää, mutta kaikki, mikä on kursiivilla siellä kirjoitettu, niin on todellisesta elämästä. Joo. Hyvä. No hei, sit sä korostat tässä kirjassa myös yhtenä keinona kaikille, jotka painii tämän asian kanssa, niin itse myös kirjoittamista siinä paranemisprosessissa. Minkä vuoksi koet sen tärkeänä? Ehkä siksi, että mulle itselle päiväkirjan kirjoittaminen on ollut hurjan tärkeää. Ja sitten myös olen lukenut sellaisia kirjoja, jotka kannustaa tämmöisessä niin kuin itsensä tutustumisessa ja mikä tahansa se prosessi on, mitä lähtee tekemään, työstämään itsensä kanssa, niin se, että kirjoittaa niitä ajatuksensa paperille, niin on hurjan terapeuttista, voimaanottavaa ja ajatuksia selkiinnyttävää. Ja mä toivoisinkin, että tuota kirjaa lukiessa olisi, siinä olisi joku vihko vierellä, ja että malttaisi lukea semmoisena pieninä paloina ja pikkusen kirjoittaa ranskalaisilla viivoilla itsellensä, että mitä ajatuksia herää, mitä kysymyksiä. Ne kysymykset saattaa, että niihin tulee vastauksia siellä myöhemmin. Tai sitten voi käyttää sitä hakuasioita siellä kirjan takana, niin kuin asiasanahakua hakeakseen niitä vastauksia. Mutta tämä on semmoinen, että mä kuulin just, olin erään reumayhdistyksen hallituksen jäsenten kanssa palaveeraamassa viime perjantaina, ja heiltä tuli palautetta, että se oli hyvä vinkki se kirjoittaminen. Mutta se ei välttämättä sovi kaikille, mutta suosittelen. Hyvä. Joku muu keksi, ehkä sitten jonkun muun laulaa tai juoksee metsään halaamaan puuta tai potkimaan kiviä tai mitä nyt kukakin tekee. Joo. Tai huutaa metsään ne tuntemukset. Juuri näin, joo. Hei, sitten täällä on kirjassa aika konkreettista. Mehän nyt kaikki varmaan, jotka ollaan jotain kuultu sairaudesta tai siihen liittyviä, niin just niin kuin Hanna jo mainitsi, että semmoinen romukoppadiagnoosi. Mutta yksi ainoa, niin kuin mikä on meilläkin koulutuksissa ja muissa, niin tämä kehokuva, jossa on nämä pisteet sitten, mitä voi epäillä. Eli ne löytyy tuolta sivulta 40, ja sen mukaan sitten lähdetään katsomaan, että jos keholta ne pisteet löytyy kipeänä, niin saattaisi olla, että olisi diagnoosin paikka. Ja mä haluan lukea pienen pätkän, mun mielestä tämä on jotenkin niin, varmaan kuvastaa sitä, kun ihmiset on kyllästyneitä siitä, että vähätellään ja epäillään, että onko se nyt niin kuin mielisairas, että onko siellä nyt jotain masennusta, luulosairautta ja muuta. Niin mä luen tästä pienen pätkän, kun Hanna sai diagnoosin. Minulla on fibromyalgia. Pääsin vihdoin alkukuusta lääkäri fysiatri Jukka-Pekka Kourin vastaanotolle, ja hän paineli mittausanturilla kroppaani eri puolilta. Jo pienikin paine aiheutti kovan kivun,
miltei jokainen niin sanottu fibrokipupiste oli tosi herkkänä. Ei ihme, että halauskin on sattunut, jos on vaikka osunut kyynärvarren pisteeseen. Lääkäri määräsi minulle seronilia Clotriplyr lääkityksen kipukynnystä nostamaan ja melatonin ja unta parantamaan. Hän kuunteli ja rauhoitteli, että vaikka koen kipua, fibromyalgia ei tule vammauttamaan minua. Hän myös ohjasi minut reumayhdistyksen vertaistukiryhmään. Nyt olen käynyt jo kerran juttelemassa kohtalotovereiden kanssa ja on psyykkisesti helpottavaa tietää, että on muitakin, jotka tietävät, miltä minusta tuntuu. Olen pitkästä aikaan saanut jotain aikaiseksikin. Jatkuu vielä muutamalla rivillä, mutta mun mielestä tämä oli niin kuin, voi kuvitella sen ihmisen helpotuksen, eikö näin ollut? Niin, koska sitä ennen mä olin kaikkea mahdollista kuvitellut ja pelännyt, että silloin kun on epätietoinen, niin epätietoisuus on ehkä kaikkein piinaavimpia asioita terveyden suhteen, koska ihmisen mielihän on sellainen, että sitten jos ei vaikka saa nukutuksi tai herää aamuilla vatvomaan asioita, niin niistä tulee sitten ihan valtavan isoja. Ja sitä kuvittelee, että nyt tässä on varmasti joku kuolemaan suunnilleen johtava tauti päällä tai jotakin. Tällaista nyt oli tosi tärkeää, että Jukka-Pekka Kouri osasi tosi lempeästi, rauhoittelevasti saada mun niinku sen pelon pois sieltä. Että vaikka se diagnoosi sinänsä ei mua mihinkään parantanut, mutta antoi jollain tavalla vapautta siihen elämiseen ja tilaa hengittää. Kyllä, mun se oli hyvin kuvattu. Joo. Hei, sit kirjassa on aika iso ja kattava osa lääkkeistä, niin kuin tossakin oli, että sä sait sit Kourilta vaikeasti lausuttavia lääkkeitä. Ja itse terveyden alan ammattilaisena tykkäsin siitä listasta erittäin paljon. Se on siis meille ammattilaisille tosi hyvä apuväline. Ja ihan kaikille, jotka joutuu lääkkeitä syömään tai on lähipiirissä ihmisiä, jotka on vahvoilla lääkityksillä, lääkekokeiluja, erilaisia vaihdellaan ja muuta, niin mä pidin siitä tosi paljon. Minkä takia sä halusit ottaa sen niin laajasti esiin tässä kirjassa? Niin, ensinnäkin mulla oli ajatus, että mä en kajoa siihen puoleen ollenkaan. Mutta siellä samassa laatikoissa, missä oli mun päiväkirjat, niin oli myös se valtava määrä niitä vanhoja reseptejä ja lääketietolappuja niistä kaikista lääkkeistä, mitä mun kohdalla oli kokeiltu. Ja sitten mä olen huvikseen listaamaan mun asiakkailla, niin että mitä kaikkia lääkkeitä on fibropotilaille määrätty. Ja se alkoi tuntua niin hullulta. Siis ne oli jollain tavalla niin päättömiä ne kokeilut kaikkinensa, että en mä pystynyt niin kuin pienilläkään, siis vaikka kuin hyvää tahtoa yritin käyttää, niin ymmärtämään ihan kaikkea niitä, että mikähän juttu tässä tämänkin kokeilun takana on, että vaikka 25-vuotiaalle nuorelle tytölle solumyrkkyjä syötetään, tai mitä nyt siellä olikaan, ja jokainen, ja lääkäri periaatteessa tietää, että tulehduskipulääkkeellä ei ole mitään virkaa fibromyalgiakipujen hoidossa, mutta niiden määrääminen ja niiden reseptien kirjoittaminen älyttömän yleistä siitä huolimatta, edelleen tänäkin päivänä. Ja nämä lääkkeiden, sitten kun avasin näitä haittavaikutuksia ja vaikutuksia ruokaan, ravintolisiin ja esimerkiksi erilaisiin ravintoainepuutoksiin, niin sitten siitä alkoi vasta tullakin semmoinen sotku, että sitten mä tulin niin vihaseksi, että mun oli ihan pakko kirjoittaa, koska mun mielestä joka ikiselle, joka joutuu niitä syömään, niin on oikeus tietää, mitä ne on, mihin ne vaikuttaa ja miten voi esimerkiksi jonkin tietyn ravintoaineen puutokseen vaikuttaa joku lääke ja sitä kautta se lähtee syventämään sitä noidankehää tai miten niin kuin ruoansulatus elimistöön voi vaikuttaa ja sitä kautta sitten taas lisätä vaikka sisäsyntyisten myrkkyjen kertymistä, mitkä sitten taas lisää niitä kipuja. Eli se, että noit että ihmiset pystyisivät niinku saamaan ne työkalut, että mitkä kaikki asiat tässä on vaikuttamassa, ja sitten saisi ihan itse päättää ja jutella sen oman lääkärinsä kanssa. Et mehän en suosita ketään niinku omatoimisesti jättämään mitään lääkityksiä pois, vaan ne asiat pitää aina jutella lääkärin kanssa. Mutta
siinä vaiheessa, kun ottaa ne asiat puheeksi lääkärin kanssa, niin olisi pikkusen kättä pitempää tietoa itsellä niistä, jolloin olisi ehkä vähän vahvemmilla siinä tilanteessa. Hyvä, kiitos. Kiitos, että kirjoitit sen osion. Se on todellakin hyvä. Okei, sitten miten muuten? Tässä on sun omakohtaisia kokemuksia, sitten sä oot tehnyt mahtavan tutkimustyön noiden lääkkeiden parissa. Sitten on fibromyalgian syistä, sairauden syntyteorioista ja faktatiedoista. Niin kuin oli puhetta, että tästä ei tiedetä paljon, niin minkälaisen salapoliisityön sä jouduit tekemään? Siis löytyykö tietoa, faktatietoa vai mistä sä niin kuin nämä haalit kasaan? No periaatteessa tuossa on nyt se kaikki, mitä on haalittavissa tällä hetkellä, että sen kaiken, minkä mä löysin, niin mä yritin tuonne sairaattuna kansien väliin, mutta totta kai sieltä voi jotakin puuttua ilman muuta. Ja koko ajan varmasti tulee lisää tietoa, mutta itse asiassa mä taas yllätyin, että oli niinkin paljon tietoa saatavilla. Kun se semmoinen yleinen mielikuva on siitä, että ei oikein tiedetä paljon mitään. Et kyllä sitä niin kuin sitten tonkimalla löytyi ja sitten iso työn on mun mielestä jo aikanaan ihan itse asiassa vuosituhannen vaihteessa semmoisen Kelan raportin tai se oli jostain isosta Kelan järjestämästä tutkimusseminaarista ja siellä oli kaikki niiden luennoitsijoiden luennot ja niiden taustatietoja ja lähteitä ja sitten lähdin metsästämään niitä lähteitä ja sieltä alkaa löytyy sitten taas semmoista, niin kuin mitä on päivitetty nyt uudestaan ja aina joku polku johti johonkin seuraavaan. Hienoa, joo, mä katson, täällä on siis suomalaisia lähteitä, mutta sitten on ulkomailta myös. Joo. Hienoa. No hei, mitäs sitten, täällä on yksi osio täydentävistä hoidoista. Mitä itse kokeilit ja miksi päädyit ottamaan myöskin sitten nämä täydentävät hoidot lääkkeiden rinnalle, ehkä juuri siksi, niin mukaan tässä. Ja mitä itse kokeilit ja mistä koit saaneesi hyötyä? No mä olen sitä mieltä, että kun on kysymys oireyhtymästä, niin se tarkoittaa, jo se sana kertoo sen, että kyse on jostain sellaisesta, mikä koostuu monesta eri asiasta. Ei ole yksioikoisesti jonkun yhden asian syy. Ja se, että mistä asioista se kenenkin kohdalla koostuu, niin se vaihtelee ihmisestä toiseen. Ja silloin ei pelkästään joku ruokaremontti ole autuaksi tekevä. Sillä voidaan päästä tosi pitkälle. Mutta monesti tarvitaan ja on hyödyllistä ja toipumista nopeuttavaa se, että otetaan siihen rinnalle täydentäviä hoitomuotoja ja muita. Ja mulla itselläni on, jos miettii, että mitä täydentäviä hoitomuotoja olen kokeillut ja käyttänyt, niin on lymfaterapiaa käyttänyt, akupunktiota, vyöhyketerapiaa ja itse asiassa ihan uteliaisuutta siinä vaiheessa, kun lähdin itseäni hoitamaan, niin aika monenlaisiakin kokeilin, mutta mä kasasin tuohon itse niitä, joista on tietoa, että ne niistä on fibrot apua saaneet. Ja myös sen takia, että tuo olisi semmoinen vähän niin kuin noutopöytä, että kun yksi asia sopii yhdelle, toinen sopii toiselle, ja jos ei ole tietoa, että mitä kaikkea voi kokeilla, niin mistä sitä tietää, että mitä käyttäisi, jos tuossa toipumisen tiellä, niin yksi tärkeimpiä asioita on myös se psyykkinen puoli, niin monista täydentävistä hoitomuodoista on hurjan paljon apua siinä, kun haluaa löytää sen kosketuksen niin syvimpiin tunteisiin, ehkä niihin asioihin, joita on piilottanut sinne kivun alle myös, koska tämmöiset piilossa pysyvät stressin aiheuttajat, se voi olla joku trauma vaikka fyysinen tai psyykkinen trauma, vaikka jopa ihan varhaislapsuudesta, jota ei ole pystytty käsittelemään, se on painunut jonnekin pinnan alle, mutta se aiheuttaa stressireaktion elimistössä koko ajan. Ja silloin, kun sitä stressihormonia meidän
meidän elimistössä koko ajan erittyy, niin sillä on monia fysiologisia vaikutuksia. Ja ennen kuin se stressi on sieltä saatu laukeamaan, niin ei välttämättä, vaikka tekisi kuinka ruokavalioremonttia ja muuta, niin ei välttämättä pääse ihan siihen niin kuin viimeisteltyyn tulokseen. Ennen kuin keho lepää, mieli lepää, molemmat. Ja on se vapaus. Vapaus vapauttaa itsensä sairaudesta. Hyvä, Tom, mä allekirjoitan itse, kun teen kehohoitoja, niin huomaa sen, että ihmiset tarvitsevat sen toisen puolen myös. Joo. Hei, mutta sitten, jos oikein ymmärsin kirjasta, tai halusinko kenties ymmärtää näin, mutta ruokavalio oli ilmeisesti se aika iso juttu sit kuitenkin tässä toipumisessa. Mistä sinulla tuli alun perin se kipinä ja se osaaminen siihen, että nyt sä lähdet kokeilemaan ruokavaliomuutosta? Kehotatko kaikkia fibroa epäileviä tai diagnoosin saaneita siihen samaan? Mä voisin ehkä tässä pikaisesti lukea lyhyen pätkän, vaan kenen lielainaus tämä on, mutta tämä liittyy nyt tähän, että lähdetään liikkeelle. Yritän muistaa vielä toi, mitä mä kysyin, että mistä tämä lähti. Eli tämä suoliston kunnostus ei nyt kyllä suju niin kuin pitäisi. Kesällä multa jo hävisi ainakin 80% oireista, mutta kun duuni taas alkoi, on ollut paljon vaikeampaa pysyä ruokavaliossa ja vahinkoja sattuu useammin. Tuntuu, että menee ainakin 4 päivää ennen kuin saa taas kaiken rullaamaan. Välillä tekisi mieli heittää hanskat tiskiin. Eli mistä se ensimmäinen kipinä lähtee tälle polulle kokeilemaan? Selkä seinää vasten on pakko. Eli ihminen sopeutuu aika monenlaisiin asioihin. Sopeutuu kipuihin, sopeutuu uupumukseen. Ja mä kestin ihan vielä niin kun melko urheasti senkin, että reumalääkärin suosituksesta huolimatta osatyökyvyttömyyseläkehakemus tuli bumerangina takaisin. Mutta siinä vaiheessa, kun mun... Mulla oli semmoiset ihottumat ja ne levisi jo naamaankin, että mä en kestänyt oikein itteeni katsoa peilistä. Niin tuli naisellinen turhamaisuus vastaan ja mä aloin olla valmiimpi kuuntelemaan mun hyvää liikkakavereja, joka oli jo yli vuoden ajan mulle yrittänyt vihjata siitä, että tiedätkö, että noin sun vaivoihin oikeasti voisi löytyä ravinnosta apua ja että hän tietää hyvän ravitsemushoitoihin erikoistuneen lääkärin, joka ymmärtää ruokavaliosta ja näin poispäin. Ja se oli pelottava ajatus. Mä pelkäsin, että jos mä menen sinne lääkärille, niin se vie multa kaiken kivan mun elämästä. Ja mä pelkäsin sitä paljon enemmän kuin mitään kipuja. Eli vaikka tämä voi kuulostaa ihan älyttömältä, että luulisi, että ihminen haluaa hintaa mihin tahansa terveeksi, mutta mulla oli pelko siitä, että mitä se mahdollinen ruokavalioremontti aiheuttaa mun elämään. Ja mä kypsyttelin sitä ajatusta tosiaan niin pitkään, että siinä vaiheessa, kun se ei voinut naamaansa katsoa peilistä, niin sitten mä varasin sen ajan. Ja mä joudun 2,5 vai 3 kuukautta odottamaan, kun mä pääsin vastaanotolle, että kyseiselle lääkärille muutama muukin halusin silloin, niin sinä aikana mä jo aloin etsiä vähän tietoa ja mä tajusin, että ei hyvänen aika, että ehkä mun suolistolla ja näillä vaivoilla, ja mä hyväksyn, että ainakin sillä ihojutulla voi olla tekemistä, mutta sitten myöhemmin selvisi, että myös sen ihon lisäksi hävis kyllä ne kivutkin, tai niin kuin ihovaivojen lisäksi. Iho tuli takaisin, iho ei hävinnyt mihinkään, vaan sain ihoni takaisin ja sain myös jaksamisen takaisin. Ja se pikkuhiljaa johti kivuttomuuteen. Hieno juttu. Hei, tätä kysymystä mä en ollut suunnitellut, mutta nyt tuli mieleen, että kuinka pitkään sä olit sairastanut ennen kuin tämä hyvä vinkki siitä ruokavaliomuutoksista, joka lähti palauttamaan sun ihoa ja muuta. Kuinka pitkään siinä mentiin siinä epätietoisuudessa? No sitähän mentiin ihan tuolta murrosiasta asti. sillä hetkellä, kun mä varasin sen ajan sille lääkärille jo, josta vastaanottokäynnistä tuli se käänteen tekevä hetki, niin mä olin yli puolet sen hetkisestä elämästäni
kärsinyt enempi vähempi erilaisista epämääräisistä kivuista ja väsymyksestä ja uupumuksesta. Et ihan siis mä olin muistaakseni 8. luokalla, kun multa meni oikea lonkka aika kerran alta. Ja tavarathan mulla oli tippuillut käsistä jo aikaisemmin, ja mut oli vaan haukuttu kömpelöksi ja varomattomaksi. Ja mä jotenkin vaan koin, että mä oon vähän niin kuin huono laatuinen, vähän valuvikainen kappale. Okei, hyvä. Hienoa, että se apu löytyi sitten vihdoin. Joo, nyt mennään loppuelämässä terveenä. Hei, sitten yksi tärkeä, mihin törmää aina ja nykypäivänä erittäin suurta roolia meidän elämässä vaikuttaa ja näyttelee, on stressi. Se lienee tässäkin suuri. Mitäs kerrottavaa sulla on stressistä ja fibromyalgiasta? Tai stressistä ja ihan mistä tahansa sairaudesta. Eli vähän se, että mihin meillä on tietyllä tavalla taipumus, niin se sitten ratkaisee sen, että minkä lailla ilmenee stressi, mutta ainahan se on se reaktiosarja tavallaan vähän samantyylinen, että kun sitä stressihormonikortisolia erittyy liikaa sinne verenkiertoon, se sotkee monenlaisia systeemejä. Ja se lähtee, kenellä se noidankehä mihinkin suuntaan, mutta hyvin usein se häiritsee ruoan sulatusta sitä kautta, häiritsee suoliston bakteerikantaa, tulee erilaisia, mä puhun tuossa kirjassa endotoksiineista, eli tämmöisistä sisäsyntyisistä myrkyistä, joita vääränlainen bakteerikanta voi tuottaa, jotka voi olla niin voimakkaita, että kun meidän elimistö pyrkii meitä suojelemaan niiltä, niin niitä jemmataan sitten sinne kudoksiin, ja ne sattuu siellä. Mutta ne voi aiheuttaa myös sitä aivosumuisuutta, keskittymiskyvyttömyyttä, mikä on fibroilla hyvin yleinen, että tuntuu siltä, että kuin olisi ikuisessa krapulassa, vaikka olisi alkoholia nähnytkään. Näin on mulle kuvailu hyvin yksi asiakas, että hän ei tippaakaan elämässään koskaan ollut, mutta hänestä tuntuu, että hän niin kuin kärsii koko muun maailman krapulaa koko ajan, että hänellä on semmoinen olotila. Että, no niin, nyt mulla katkesikin muuta ajatus. Niin stressin ne seuraukset tosiaan ne vaihtelee ihmisestä toiseen, että toisella se voi johtaa siihen, että se sairaus on joku muu, tai vaiva tai oireyhtymä on joku muu, mutta jostain syystä fibromyalgiasta kärsivät on usein hyvin vaativia itsellensä, ja se on jo sinänsä stressiä lisäävä piirre. Ja mistä se sitten johtuu, että on hyvin vaativa itselleen, niin siellä voi olla monenlaisia taustatekijöitä. Mutta niin kauan kun ei ehkä opi hölläämään, niin on vaaravyöhykkeellä koko ajan. Että mä aika pitkän pätkän tuolla kirjassa avaan sitä stressin vaikutusta, sekä psyykkisen että fyysisen stressin vaikutusta. Eli se voi olla myös vääränlainen. Jo pelkästään vääränlainen ruokavalio, että ihminen on yliherkkä jollekin ruoka-aineelle, mitä syö päivittäin, niin se voi aiheuttaa ihmiselle stressiä. Se nostaa stressihormonikortisolin erityksen ja siitä lähtee noidankehä liikkeelle. Mutta se voi olla, niin kuin mä vähän aikaa sitten sanoin, että se voi toisaalta sit olla vaikka joku tapaturmasta jäänyt, vaikka virheasento kehossa, joka aiheuttaa stressiä keholle koko ajan, tai sitten joku psyykkinen juttu, jota ei ole pystytty käsittelemään, joka aiheuttaa stressiä niin kauan, kunnes se asia on pystytty käsittelemään ja jättämään taakse, tai kunnes vaikka se tapaturmassa virheasentoon jäänyt kroppa on saatu vaikka jäsenkorjauksella takaisin normaaliasentoon, ja näin. Okei, hei sitten haluatko avata vähän pääkohtia tästä fibroruokavaliosta, minkälaisia ne on, ei nyt sen enempää, täällä on hurjan paljon tekstiä ruokavaliosta ja näin, mutta pääkohtia, jos nyt ihan yhtäkkiseltään heittäisi kelle vaan kadun miehelle. Mun tekisi mieli sanoa, että en kerro, lukekaa kirjasta. Arvasin. Joo, mutta kyllä mä nyt jotain voin sanoa, että siis hyvin pitkälle se on tämmöinen niin kuin suolistoystävällinen ruoansulatus
kanavaa parantava ruokavalio. Puhutaan myös anti-inflammatorisesta, vaikka ei nyt varsinaisesti tulehdussairaudesta ole kysymys. Mutta sieltä karsitaan tämmöisiä pahimpia tulehdusta lisääviä, koska hiljaista tulehdusta on taustalla kuitenkin. Sitä vain harvoin high-sensitive CRP:tä mitataan peruslabroissa. Niin ne, mitä nyt pahiten voisi ajatella, että tämmöistä hiljaista tulehdusta ruokkiviksi, on valkoiset jauhot, kuoritut jauhot, sokerit, tämän tyyppiset asiat. Ja sitten myös, että monesti siellä on joko erilaisista imeytymishäiriöistä tai muusta riippuen, niin on niitä ravintoaineiden puutoksia. Eli monesti lähdetään liikkeelle siitä, että kunnostetaan sitä ruoansulatusta, että saadaan ne ravintoaineet imeytyä, niin kuin munkin kohdalla. Se lääkäri, jolle mä menin, niin se pisti mut tavallaan suoliston peruskunnostukseen ensin, ja siitä lähdettiin liikkeelle ja pikkuhiljaa alkoi ravintoaineet imeytymään. Ja alussa eliminoitiin aika paljonkin ruoka-aineita, että sokerit ihan tyystin kaikki ja gluteeniviljat pois. Aika paljon pystyttiin palauttamaan, mutta mun kohdalla esimerkiksi en voi palauttaa gluteeniviljoja ruokavalioon. Alan voida huonosti, jos ne palautan. No miten sitten ravintoliset ja superfoodit? Onko ne kuinka välttämättömiä? Vähän tuossa jo sivusitkin jo, että pitää saada imeytymään, mutta et mitä sä niistä tuumailisit? Ikävä kyllä me eletään nykyaikana semmoisessa maailmassa, että en siis suosita mitään semmoista, että ihmisellä olisi luontaistuotekauppaa tai apteekkia siellä keittiön pöydälle päivittäisessä käytössä, vaan se, että on tiettyjä juttuja, jotka mä varmistaisin sieltä purkista ja varmistaisin ne kuitenkin mahdollisimman luonnollisessa muodossa. Eli itse vastustan synteettisiä vitamiineja ja en rupea sitä nyt avaamaan sen enempää tässä, että miksi sen perustelen tuolla kirjassa ja siihen on paljon perusteltuja syitä. Mutta luonnollisia ja ravintolisia mä huolehtisin kyllä D-vitamiinit esimerkiksi, sitä me ei saada, ei voi millään tavalla riittävästi ruokavaliosta, rasvahappojen puutetta laajakirjoisesti on monilla ihmisillä. Mutta myöskin se, että kun maaperä on köyhtynyt paljon tehomaatalouden ansiosta ja myös elintarviketeollisuuden ansiosta, se ruoka mitä syödään, niin siellä ei välttämättä ole sitä, mitä siinä alkuperäisessä raaka-aineessa on ollut, niin luonnolliset ravintolisät on hyvin usein tarpeellisia. Itse ainakin haluan täydentää niillä. Joka ikisen superfoodin perään en lähtisi juoksemaan ja kimpoilemaan, mutta esimerkiksi siinä vaiheessa, kun on toipumisprosessi kesken ja tarvitsee kaiken mahdollisen tuen ja voiman, niin on esimerkiksi tiettyjä yrttejä, joilla pystyy tukemaan elimistöä stressin keskellä niin, että se voi paremmin. Ja näitä mä oon sitten listannut tuonne ja yrittänyt antaa semmoisia, tuotennimiä en siellä mainitse, mutta antanut semmoisia vinkkejä, että kun ne lukee, niin ehkä osaa sitten vähän paremmin kysellä, kun menee sinne terveyskauppaan tai apteekkiin hakemaan dopingia siihen arkeensa. Okei, hyvä. Hei, tähän ruokavalioon liittyen, niin mä luen pienen pätkän taas tästä jonkun kirjoittamaa ajatuksia. Ja tähän liittyy sitten kysymys, että tuleeko sitä ruokavaliota noudattaa lopullisesti. Tämä pikku pätkä kuvaa retkahdusta. Eli kuka minut on hakannut, sattuu joka paikkaan, pää painaa kuin synti ja jäsenet ovat kankeat kuin vanhalla mummolla. Olenko tulossa kipeäksi? Töitä pitäisi tehdä, kirjoitusprojekti kutsuu, mutta yksikään ajatus ei jäsenny päässä ja ahdistus vyöryy päälle kuin yleinen syyttäjä. Tekisi vain mieli itkeä ja käpertyä peiton alle. Ei jumalauta, ei kai mun fibro ole palannut. Niin pitkään olin kivuton ja pirteä, vatsakin toimi hyvin eikä ollut edes mitään ihottumia. Voiko kaikki romuttua viikossa? Okei, kyllähän toissapäivänä taisi tulla jotain varoituksen ääniä, taisi olla vähän ilmavaivoja, nivelet sormissa normaalia kankeammat. Yhdistin sen juhlimiseen ja valvomiseen, mutta olivatko toissapäiväiset synttärit tarjoiluineen vain pisteiin päälle? Mähän en kykene enää mihinkään, miten vihankaan itseäni. Voiko näin raju retkahdus viedä taas niin kuin paljon takapakkia ja miten näistä toivotaan, miten tämän kanssa pitää toimia? Ja voin tunnustaa ihan suoraan, tuo oli
Tuo oli mun kokemus. Silloin kun ihminen on voinut hyvin pitkän aikaan, niin sitä unohtaa, kuinka tärkeä jostain tietyistä jutuista kiinni pitäminen on. Ja ne omat rajat, mitä keho kestää ja missä on se vaikka oman suoliston sietokyky, niin ne oppii pikkuhiljaa tuntemaan, mutta sitten kun on terve, oireeton, niin tulee vähän semmoinen olo, että mähän voin tässä elää niin kuin kaikki muutkin, että mitä sinne, että tuosta vähän jäätelöä, pikkusen, no, ei se mitään, vaikka ole tummaa suklaata, vetästään tuosta noit konvehteja muutama, ja sitten sitä tapahtuu pikkuhiljaa enemmän ja enemmän pitkän aikaa. Tuossa tilanteessa mä olin harrastanut sitä lipsumista jo jonkin aikaa, ja kyllähän jos mä olisin ollut rehellinen itselleni, niin mä olisin huomannut, että mun vatsa ei esimerkiksi toiminut ihan priimasti silloin. Eli se oli se kehittynyt tilanne, ja sitten ei tarvittukaan kuin yhdet sukujuhlat, jossa mä ajattelin, että kun kaikki muutkin, niin nyt mä vedän ihan saman kaavan mukaan lähtien siitä Karjalan paistin kaverina olevasta pottuluorasta ja jälkiruokana kahvin kanssa olevasta täytekakusta, niin kaikki niihin juhlajuomiin asti. Ja se oli sitten se pisteihin päälle. Mutta toisaalta nopeasti elimistö toipuu, heti kun palaa ruotuun. Eli me uusiudutaan koko ajan, ja varsinkin tämmöiset niin kuin meidän suolistoa vaikka, niin sen saa rauhoittamaan ihan melkein voisi sanoa päivissä, kun ottaa taas uudestaan niin kuin ne jo kertaalleen opitut jutut käyttöön, joita ei tarvitse alusta asti uudelleen opetella, kun ne on kerran opetellut, niin pääsee takaisin laduille. Mutta esimerkiksi mun kohdalla mulla on se, että mä en saa niihin gluteeniviljoihin koskaan ja piste. Ja sokerin kanssa on oltava edelleen aika tarkkana. Okei. Tuohon liittyen sitten, voitko sanoa, et voi luvata kellekään, se on asia, jokaisen oma asia, miten elää ja muuta, mutta voitko periaatteessa sanoa, että fibromyalgiasta voi parantua tai toipua täysin silloin, kun elää just näin niin kuin sääntillisesti? Tuosta mä oon keskustellut monen ihmisen kanssa, että onko se oikea sana se parantunut vai onko oikea sana oikeammin puhua vaan, että on oireeton. Mutta mä näen, että se on parantuminen silloin, kun esimerkiksi vaikka, jos ajattelet, että verenpainepotilas pistää ruokavalioilla itsensä kuntoon. Hän on parantunut verenpainetaudista, mutta hän kyllä sairastuu uudestaan, jos alkaa vaikkapa niin kuin uudestaan nauttimaan pullaa kamalasti tai jotain muuta vastaavaa, mikä kenenkin on ollut se tavallaan helmasynti ja isoin merkitsevä tekijä siellä. Eli meillä kaikilla on tietyt herkkyydet ja geenit olemassa, ja se ilmeneekö ne vai pysyykö ne sammuksissa, niin riippuu äärettömän paljon siitä ruokavaliosta ja elämäntavasta, näistä tämmöisistä myös ympäristötekijöistäkin. Ja sen takia mä toin tuossa kirjassa esille myös epigenetiikan, joka on alue, missä pohditaan juuri erilaisten ympäristötekijöiden ja ravintotekijöiden vaikutusta geenien sammuttamiseen tai niiden aktivoimiseen. Eli jokainen voi sairastua uudelleen tai sairastua ensimmäisen kerran. Siellä alla ne on olevassa ne herkkyydet. Joo. No hei, kehotat ottamaan uuden asenteen ruoanlaittoon, lähtemään fibron torjunta gourmet linjalle, eli vähän käytäntöön. Tässä kirjassa on kivasti loppuosassa reseptejä, osa on mulle tuttuja entuudestaan ja osa on lähtenyt testailemaan. Paljastappa joku oma lempireseptisi, mikä ehkä löytyy täältäkin, niin kaikki, jotka kirjan saa käsiinsä, voi testata. En minä osaa sanoa.
Niitä on paljon. Mä rakastan ruokaa. Ja siis mä oon, mun mielestä hyvä ruoka, ruoan laittaminen, ruokailu ystävien kanssa, illanvietot on elämän ehdotonta eliksiiriä. En mä osaa sanoa. Siis on niin paljon. Mulla on paljon herkkuruokia. Ja todellakaan ei käynyt niin, että multa olisi se herkuttelu viety pois silloin, kun uskalsin sinne antioksidanttiklinikan lääkärille, vaan itse asiassa mä löysin uudenlaisen ja paljon monipuolisemman makujen maailman, että mä käytän paljon enemmän yrttejä ja mausteita nykypäivänä kuin koskaan silloin aikaisemmin. Ja olen tuonnekin laittanut paljon kaikkia erilaisia kasvislisukkeita, mitä voi esimerkiksi vaikka pasta ja riisin ja sen ihan ikuisen perunan tilalle laittaa. Mutta hyvin usein se semmoinen nopea, helppo arkiruoka on vaikka niin kuin kasvissuikaleita vokata ja vaikka paistaa ihan kunnon voissa siihen kalafilettä kaveriksi. Vähän sitruunapurista ja oliiviöljyä päälle, niin on helppoa ja nopeata ja hyvää. Kuulostaa herkulliselta. Täällä kirjassa on tosiaan, täällä on dippikastikkeita, ohjeita, täällä on suolaisia pääruokia. Nyt mulla on auki kohdasta suklaa vanukas, eli siis laidasta laitaan. Että jos toi alkuun kuulosti tai jossain vaiheessa siltä, että voi ei kauheeta, että kaikki viedään pois, mutta ei suinkaan. Et. On siellä pizzapohjakin. Suomen kansallisruoka. Ja tunnustan ihan juuri eilen tehneeni pizzaa viimeeksi. Hyvä. Hei, sitten semmoinen, mä oon itse huomannut ja jutellut paljon kollegoini kanssa ja muuta, että kun on itsellä joku tietty vaiva ja sairaus, niin sitä ehkä vetää niitä ihmisiä puoleen tai toiset taas hylkii niitä, että ei pysty kokemaan, kun se on niin vaikea kokemus ollut itsellä, niin välttelee. Mites sulla itsellä, pyöriikö sun elämässä ympärillä paljon fibroja? Ei ehkä niin kuin mun arkielämä, tai niin kuin lähipiirissä, siviilielämässä. Ei paljoakaan, mutta kyllä fibrot on mun vastaanotolle löytänyt. Että se on, ei ollut vaikea löytää niitä haastateltavia ja niitä kokemuksia ja muuta. Että se on kai mennyt jotenkin silleen puskaradion kautta. Hyvä. Hei, sä oot kirjoittanut kirjaan vielä, että on itse otettava vastuu omasta terveydestään ja vain sinä itse olet vastuussa hyvinvoinnistasi. Näin se kai loppuviimeksi on, että siinä taistelussa terveyttä ja muuta, niin itse se on raivattava se tie eteenpäin. Onko vielä jotain, mitä haluaisit sanoa, mitä sulle kuuluu tänään, mitä huomenna, missä oot mahdollisesti jatkossa? Avaa pikkusen sitä vielä. No, samalla linjalla sillä tavalla jatketaan, että mä haluan tätä ilosanomaa viedä eteenpäin siitä, että me voidaan vaikuttaa itse siihen meidän terveyteen ja meillä on oikeus ottaa ne ohjat omiin käsiimme ja oikeus voida hyvin. Oikeastaan missä tahansa asiassa niin se toipuminen ja paraneminen ja voimaantuminen lähtee siitä, että me aletaan rakastaa itseemme ja ymmärretään, että me ollaan sen arvoisia, että meillä on oikeus voida hyvin. Ja sen jälkeen ottaa niitä ensimmäisiä askelia siihen, että lähtee hakemaan apua ja miettii, että mikä se eka juttu itsellä on. Ja näiltä tiimoilta, niin mä oon, niin kun nyt mä kirjoitin tätä kirjaa siellä Espanjassa, niin mulla siinä sivussa pyöri muutama kehotasapainoon kurssi. Niitä mä oon pitänyt myös täällä, on Käpylässäkin 2 kurssia ollut muutamia vuosia sitten ja niitä jatkan ja sitten mikä on niin kuin tässä yksi iso projekti alla on se, että ensi syksylle mulla on yhden fysioterapeutin ja pilatesohjaajan kanssa tekeillä tämmöinen intensiivikurssi itsensä hoitamiseen, jossa tuolla Espanjan lämmössä 11 päivää opetellaan asioita pala kerrallaan. Sekä siellä niin kuin fyysisen puolelta että myös tällä niin kuin ravintofysiologian syömiseen liittyviä juttuja ja siihen sisältyy sitten ravintoterapeutin ja fysioterapeutin alkukartoitus ja muuta. Se tulee tässä ihan
Mä sain tänään viestin lomalinjalta, että se pitäisi olla tällä hetkellä netissä jo heidän sivuillansa. Että aina kun mä pääsen tuosta kirjasta, niin sitten seuraava projekti tulee eteen. En ole vielä miettinyt, mikä on sitten sen jälkeen seuraava projekti, mutta varmaan, että jos se, siihen tulee väkeä ja saa hyvää palautetta, niin ehkähän se jää viimeiseksi sitten. Hienoa, kuulostaa hyvältä. Eli Hanna tapaa Espanjassa ja ilmeisesti otat myös Suomessa asiakkaita. Ja jos et, niin vinkki vinkki, minullekin voi tulla. Toimin itse Liisankadulla Kruunuhaassa. Et jos Hanna on siellä just ryhmän kanssa Espanjassa varattuna, niin voi ottaa yhteyttä. Meidän molempien kortit löytyy tuosta. Joo, itse asiassa siellä niin kun me ollaan Kruununhaassa, meidän vastaanotot on saman korttelin toinen toisella puolella ja toinen toisella puolella, että mulla siellä sitten Vironkadun puolella, ja toukokuussa on mahdollisuus seuraavia niin kun uusia asiakkaita ottaa vastaan, mutta jäin vähän jumiin tuon kirjan jälkeen sinne, mutta olen kyllä sieltä Espanjastakin tulossa kesällä, että kyllä minua kesällä näkee Käpylässä kaikkein varmiten. Hienoa. Hei, mun osalta, siis juttua tästä olisi vaikka kuinka paljon ja voisin kysellä ja ihmetellä, mutta mä luulen, että tässä tuli nyt semmoinen, niin kuin mitä mä ajattelin, että vähän avataan tätä aihetta tänä iltana. Mutta nyt tuossa on mikki vapaana, jos on kova ääni, ehkä ei tarvitse mikkiäkään, mutta mä voin toki juosta ja tuoda sen. Ihan sana vapaa nyt, ottakaa rohkeasti, käyttäkää tilaisuus hyväksi, kysykää avoimesti nyt Hannalta. Ja varmaan sitten, jos on sellaista, että ei nyt halua kaikkien kuulen, niin tässä nyt ollaan vielä kuitenkin tovi, niin voisit tulla vielä varmaan jälkeenkin päin vetämään Hannaa hihasta. Ja tosiaan sitten ennen kuin lähdette kotiin, niin vilkaskaa toi pöytä. Ja 25€ on oikeasti kyllä, kun vertaa kirjakauppoja muiden hintaan, niin se on nyt hyvä, että kannattaa hyödyntää sekin. Mutta sieltä rohkeasti vaan kysymyksiä sitten. Kiitos Hanna tästä osuudesta. Kiitos itsellesi. Ei haittaa, ja sä varmaan muistat, kun me haittasin. Mä muistan, että mä oon ollut työharjoittelussa silloin. Joo, se oli ehkä ensimmäinen, mistä mä huomasin, että nyt on tapahtunut jotain tosi isoa. Kun se oli kevättä, kun mä menin tämän ravitsemukseen perehtyneen lääkärin vastaanotolle, ja lähdettiin siihen projektiin, laitettiin sitä mun ruoansulatusta kuntoon ja kaikkea muuta, ja kesän mä yleensä aina muutenkin voin paremmin, ja mä en niin kiinnittänyt huomiota siihen tavallaan kipujen poissa olemiseen. Sen mä huomasin, että mulla pääsi yllättämään muutaman kerran ukkosilma ilman, että mä tiesin etukäteen, koska mähän pystyin ennustamaan saderintamat. Että ne todellakin tuntui, että mulla alkoi, saattoi aurinko vielä paistaa ihan täysin, kun mulla alkoi niin kuin tuntua siltä, että joku alkaa työntää sukkapuikkoa tuonne lonkkaan. Ja mä saatoin sanoa kävelyllä niin kuin likkakaverille, että nyt muuten taitaa tulla ennusteista huolimatta kohta vettä. Mutta syksyn tullen, kun aina oli kaikkein vaikeinta siinä vaiheessa, kun tuli se koleus ja kosteus, niin se oli valtava hieno tunne, kun mä huomasin, että ei vitsi, ei tullutkaan. Ei kaikki hävinnyt siinä ensimmäisessä puolessa vuodessa, mutta sanotaan, että yli 80% vaivoista hävisi siinä ensimmäisessä puolessa vuodessa. Ja sitten se loppu meni silleen pikkuhiljaa. Se taas siinä niin kuin se on alle viikko. että se kun voisi sanoa, että joo, oli pitkä krapula just. Huviverot oli vähän isommat kuin ehkä normaalilla ihmisellä siitä, että ei ne kakunpalat ollut mua varten ne kakunpalat. Olisi pitänyt viedä oma kakku mukana. Ja ehkä muitakin omia eväitä. Mutta aika lohduttavaa kuitenkin, että vaan viikko, että sitten kumminkin siitä pääsi taas tolpille. Niin, jos siinä olisi jatkanut, niin siitä olisi tullut pitempi prosessi, mutta
joku on joskus sanonut, että ojan saa ajaa, mutta siellä ojassa ei tarvitse jäädä ajamaan, vaan se, että niin kukaan ei perästä takas tielle. Mitä nopeammin peräsee takas tielle, niin pääsee eteenpäin. Kuuliks kaikki kysymyksiä? Eli suhtautuminen upikinoliin vai upikinoniin? Eli tähän aktiiviseen muotoon. Siis monella on apua siitä, mutta mä lähtisin ensin liikkeelle siitä, että peruspalikat kuntoon. Ruoansuotus kuntoon. Ja sitä kautta, kun ravintoaineet alkaa paremmin imeytymään, niin monesti se solujen energiatuotanto alkaa myös paranemaan. Ja sillä on paljon tekemistä myös siis se, että sen lisäksi, että tässä on kyse koentsyymistä, joka siis muille tiedoksi, jos oli outo sana, koentsyymistä, joka vaikuttaa solujen energialaitoksissa eli mitokondrioissa siihen, että ne pystyy tuottamaan energiaa. Ja sen takia hyvin monet fibrot, mutta monet muutkin, vetää ihan kaksin käsinkin jopa. Joko ubiquinonia tai sitten sen aktiivisempaa muotoa ubiquinolia, mutta kun entsyymitoimintaa saadaan palautettua ja tuettua ravintoterapeuttisesti, niin sitä ei välttämättä tarvitse. Riittikö? No kuule, sitä saa monesta paikkaa, lekin, että tämä on nyt tämmöinen pikavisiitti mulla tässä vaiheessa, että maanantai viikon päästä. Voin myös antaa pankkitilinumeron, niin saat kirjan nyt Nimmarilla ja sitten maksat tilille. No tämähän on mukava kuulla. Hyvä homma, että järjestyy asiat. Mä olisin kysynyt tästä ravintoterapiaopiskelusta. Oletko täällä Suomessa opiskeltu vai Espanjassa vai onko? Mitä mahdollisuuksia sitä on? Mä suosittelen. Eli miten voi opiskella ravintoterapiaa ja missä itse olen opiskellut? Niin mulla on funktionaaliseen lääketieteeseen perustuva ravintoterapiakoulutus ja Suomen terveysopisto SALUS toimii Helsingissä. Eli kun laitat vaikka Googleen terveysopisto, niin löytyy ja itse asiassa siellä voi opiskella myös omaksi ilokseen sillä tavalla, että jos niin kun ei ole vaikka ammatti edes tavoitteena, niin ottaa jotain mielenkiintoisia kursseja. Muistan itse meidän aloituskurssilla silloin 2012, kun mä aloitin opinnot, niin meitä oli vissiin 30 ja mä en tiedä kuinka monta sieltä valmistui. Mä olin yksi nopeimmista, koska mun nyt vaan on aina se vauhti päällä ja oli myös omat syyt siihen. Niin moni todellakin joo kävi, niin kuin Hanna sanoi, ihan vaan pätkiä, että tuskin sieltä puoliakaan valmistui ikinä, vaan ihan vaan omaksi iloksi. Ja voin kertoa se, että pistin oman aviomiehenkin tälle aloituskurssille, että pitää sen verran tietää, että mitä vaimo tekee, että perusteet on edes jotenkin hanskassa, puhutaan samaa kieltä. Ja hän oli oikeasti niin kuin ensin vähän vastaan, mutta sen jälkeen ihan intopinkeinä liekeissä ja kun sai sen oivalluksen kanssa, että kuinka voi vaikuttaa omaan terveyteen. Eli kuinka kauan mä oon ollut oireeton, mä olisin laskea, että silloin tuosta niin kuin 2005 keväällä menin Rauli Mäkelän vastaanotolle ja siitä lähti se niin kuin ensimmäisen puolen vuoden niin kuin superkiri. Mä voisin sanoa, että niitä semmosia niin kuin ajoittaisia kolotuksia oli vielä ehkä 2006 vuoden loppuun asti, koska se oli semmoista, välillä mentiin kaksi askelta eteenpäin, yksi taaksepäin. Mä esimerkiksi, mulla oli hirveän vaikea surutyö ruisleivästä luopuminen. Ja mä aina uudestaan ja uudestaan.
ensin silleen niin kuin kerran viikossa ja sitten muutaman viikon välein. Ja sitten vähän harvemmin kokeilin, että jos se nyt kuitenkin kävisi. Niin sen takia niitä sitten tuli, että mulla se tuntui heti saman tien nivelissä. Mutta aika pitkään. Joo. Että miten mä pystyn liikkumaan esimerkiksi tänä päivänä, niin musta mä olin tosi antiurheilija silloin ihan sen takia, että itse asiassa liikkuminen teki mulle pahaa. Mä en voinut käsittää ihmisiä, jotka sanoi, että liikunnasta tulee hyvä olo. Mä katson niitä ihan kieroa, että miten toi voi olla mahdollista, koska mulle tuli monella tapaa fyysisesti paha olo. Ja nyt mä ymmärrän sen, että kun lähtee itsensä hoitamaan, ehkä ensin on parasta laittaa sitä ruokavaliota kuntoon ja muuta, koska keholla ei ole resursseja esimerkiksi liikunnan aiheuttaman maitohapon poistamiseen sieltä kudoksista silloin, kun ei ole sille asialle vielä tehty kunnolla mitään. Että se liikunnan lisääminen, siinä ei kannata kiirehtiä, vaan pikkuhiljaa sitä lisää. Ja nyt mä saatan tehdä tuommoisen 16 kilometrin patikoinnin vuodestossa ilman, että mä olisin niin kuin kipeä seuraavana päivänä. Kyllä se nyt voi vähän lihaksista tuntua silleen niin kuin normaalisti kellä tahansa. Mutta en mä mihinkään semmoista, että mä en ole koskaan tykännyt mistään tämmöisestä. Että mulla on varmaan se jäänyt jonnekin tuonne korvien väliin, että kun kaikki tämmöinen pomppimisliikunta teki tosi pahaa silloin, niin mä en ole tämmöisiä ottanut niin kuin vastaan, mutta nyt sitten taas joskus, jos vaikka esimerkiksi tanssii ja vaikka vähän riehakkaammin, niin en mä huomannut, että mulla olisi mitään tullut enää siitä. Joo, se on se, että kuinka voi motivoida itsensä näihin ruokavalion muutoksiin, varsinkin niiden mielitekojen kohdalla, niin se on haasteellista, mutta siinä mennään askel kerrallaan. Itsensä hoitaminen on vähän samanlainen juttu, kun lähtisi opettelemaan jotakin uutta kieltä. Sä tiedät, että sä tulet tarvimaan sitä, on vaikka, olisi motivaatiokin kohdalla, että olet vaikka muuttamassa suunnilleen johonkin toiseen maahan, ja sä tiedät, että sä tarvit sitä kieltä. Niin ei sitä opi heti. Ei voi kuvitella, että mä tänään aloitan ja huomenna se on täysin hanskassa. Siinä se menee harjoittelun kautta välillä paremmin, välillä huonommin. Ja se kehon antama palaute ohjaa siinä aika pitkälle. Mutta kyllä siinä tarvitaan tämmöistä itsensä niin kuin psykologista ohjaamista ja pikkusen huijaamistakin. Eli näitä keinoja ja tavallaan sitä kannustusta mä tuon tuolla kirjassa tätä psyykkistä puolta mukaan, koska sillä on iso rooli. Ja nimenomaan just tästä, mitä mä sanoin äsken, että antaa itsellensä lupa voida hyvin. Mä avaan sitä, mitä mä sillä tarkoitan, niin enemmän tuolla kirjassa, mutta se on yksi oleellisimpia asioita ja varsinkin naisille hirvittävän vaikea asia. Että me tehdään mieluummin kaikkemme kaikkien muiden eteen kuin sitten se itsemme. Ja tässä kuitenkin niin kun tähän, mitä sä kysyit, niin me suositan silloin, jos tuntuu siltä, että se on yksin rankkaa, sen muutoksen tekeminen, niin sitä varten voi mennä vaikka Suomen ravintoterapiayhdistyksen sivuille ja hakea sieltä lähimmän terapeutin, ottaa siihen yhteyttä. Ottaa kaveriksi ton kirjan. Mä toivon, että se olisi semmoinen kotiterapeutti, että siihen voi yöpöydältä vaikka tarttua silloin, kun siltä tuntuu. Tai näpätä vaikkapa tästä mun tai Eija-Liisan kortin matkaan. Ei tarvitse pyristellä väkisin yksin. Kun ajattelee eri maiden niin kuin tämmöisiä etnisiä ravintoloita,
joissakin muissa on sitten sitä paljon ja on soija paljon ja on sitä paljon, niin minkä maalaisessa ravintolassa kannattaa käydä, jos haluaa syödä niin kuin järkevästi? Mä oon sitä mieltä, että itse asiassa ravintolasta kun ravintolasta löytyy, kun on oivaltanut sen, että minkälaisena se ruokavalio kannattaa pitää. Ja mä oon oivaltanut myöskin sen, että ravintolat on asiakkaita varten ja siellä on oikeus pyytää joskus jopa johonkin annoksiin pieniä fiksauksia, niin pystyy sen tekemään. Et mä en lähde tuohon, niin kuin toi mun mielestä semmoista pikkusen semmoista spekulointia, millä saattaa rajata liikaa pois asioita, vaan lähtökohtaisesti kaikkialta löytyy jotakin syötävää. Ei ole olemassa semmoista paikkaa, mistä toisista vähän huonommin sitten kylläkin, että et voin sanoa, että voi olla pikkusen vaikea saada jossain moottoritien varren Essolla mieleistänsä pöytää, mutta sieltä saattaa olla, että jos pyytää vaikka, että saisinko tämän annoksen ilman ranskalaisia ja leipää, niin että vaikka vihannesten kerran, niin se kuuluu se ikävä bling sieltä, että se on se vihannespussi pakkasesta vedetty mikron kautta, mutta se on yritys hyvä 10 sillä hetkellä siinä paikassa. Kun se sitten taas toisaalta voi olla niin, että kaveri katsoo vierestä, että ai tilasitko sä sama annoksen kuin minä, miksi toi näyttää noin paljon herkullisemmalta ja värikkäämmältä? Näihin mä annan vinkkejä, kuinka selvityä ravintolassa ja juhlissa ja näin. Siellä on vinkki, kikkakakkoset on listattu. Täällä oli Hannan kirjassa oli tuohon liittyen hurja esimerkki jostain tädistä, jota ei ihan helposti saatu ymmärtämään. Toivottavasti hän nyt ymmärtää, jos se oli sun täti vai kenellä liian ollut, mutta joo, kerro vaan. Se onkin haaste, mutta tämä liittyy myös tähän samaan juttuun, että sä oot antanut itsellesi luvan voida hyvin. Jolloin sä pidät siitä luvasta, siitä oikeudestasi voida hyvin huolen. Sitä oikeutta sulta ei saa viedä kukaan pois. Eli tähän aiheeseen liittyen kanssa, niin ihan oman kokemuksen kautta ja asiakkaiden kokemuksen kautta, niin on aika pitkäkin kappale tuolla siitä, että miten nämä meidän rakkaimmat ja läheiset saattaa välillä sabotoida aika reippaallakin tavalla. He ei tarkoita sillä pahaa. Se voi olla vaan niin kuin se tilanne, että joku on oikeasti ottanut oman terveytensä ohjat omiin käsinsä, niin se voi olla niin hämmentävää lähipiirille. Muutos on yleensäkin, varsinkin jo mitä läheisemmän ihmisen muutos on kyseessä, niin ensin se aiheuttaa tietynlaisen vastareaktion, mutta se voi johtua myös esimerkiksi siitä, että tajuaa, että hei, hyvänä aika, että toi alkaa huolehtia itsestään, pitäisikö munkin. Ja ei oikeastaan niin kuin halusi, että olisi paljon kivempaa, kun voitais vetää ne karkkipussit vierekkäin sohvalla joka ilta, niin kuin ennenkin, tai muuta vastaavaa. Mutta kyllä, en lähde niitä luettelemaan, mutta erilaisia esimerkkejä otin tuonne kyllä sitten, että mitä voi yrittää siinä tilanteessa. Ja vähän tämmöisiä valmiita lausemalleja, mitä voi muokata oman suuhun sopivaksi. Esimerkiksi se, että mulla on nyt elämässä vaihe, jolloin mä haluan laittaa itseni kuntoon, että tuo tuoksuu ja näyttää tosi ihanalta toi sun kakkus. Ja varmasti tosi hyvän makuinen, mutta mä tiedän, että se on mulle myrkkyä. Ja mun täytyy nyt pystyä pidättäytyä siitä, että älä yhtään pahoillas, että mulla on vaikka täällä tää mun oma tumma suklaalevy, mä otan kahven kanssa sitä. Yksi esimerkki näin. Joo, heittäkää kaikki mun syyksi vaan, kyllä mä kestän. Siellä on kysymys. Niin, eikö tuo suoliston kaiken kuntoonpano, mihin sä ryhdyit, niin sehän on hyvä kaikille, eikä vaan näin tiukkoa että mun isällä on se, että mä pelkään, että saanko mäkin sen jossakin vaiheessa, nyt mä olen aika vanha, että tukin se enää ehti tulla, mutta eikö se kannata ruveta tekemään?
mä tulin tähän myöhään. Onko sulla liha pois? Mä oon sekaruoka-ihminen itse, mutta myös niin kun, annan vinkkejä sekä niin kun, että jos haluaa olla ihan kasvisruokavaliolla tai kala, kananmuna, kasvisruokavaliolla. Mutta mä en näe sitä ehdottoman tärkeäksi, että kaikki liha karsitaan pois. Ja tuosta suoliston kunnostuksesta ja tämmöisestä peruskunnostuksesta, niin kun ajatellaan vanhoja taloja, on ajoittain hyvä pistää uutta maalia, vaihtaa lahotneet laudat ja näin poispäin. Ei koskaan liian myöhäistä. Mulla on tullut asiakas 78-vuotiaana mies, joka sanoi, että no niin, nyt mä haluan pistää itteni kuntoon, ja hän pisti itsensä kuntoon. Että ehdottomasti kelle vaan, kuka haluaa lisää virtaa jaksamista ja tämmöistä niin kuin, laatua elämäänsä. Et vaikka niin kuin ihmiset ei ole tottunut ajattelemaan, mutta sieltä suolistosta se pitkälti lähtee meidän terveys. Onko vielä jollain kysymyksiä tai siirrytäänkö vapaammin kävelemään, tutkimaan kirjoja, kenties ostamaan ja kenties esittämään se henkkokysymys Hannalle, jota ei halua nyt kaikkien kuulen sanoa. Jos vielä jotain, niin rohkeasti kertokaa, sanokaa. Jos ei muuta, niin minä puolestani kiitän. Tosi kiva, että näin paljon väkeä tuli paikalle ja olitte kiinnostuneita. Ihana yleisö. Kiitos ja kiitos Hanna. Kiitoksia.